Kimmo tuossa kahvitauolla mainitsi suurimman pelkonsa tämänkin paneelin suhteen, että kaikki ovat niin samanmielisiä, että tästä ei saa mitään mielenkiintoista jännitettä aikaiseksi, niin mä yritän sitä osaltani nyt vähän ehkä stimuloida kaikella ystävyydellä, ja ehkä se keskeisin kysymys näissä on, että yleviä hyviä periaatteita kaikkien on helppo kannattaa. Mutta sitten kun ruvetaan miettimään esimerkiksi yhtä tietynlaista hyvettä, että mihin keskitytään, missä on fokus, niin yhtäkkiä tietysti alkaa tulla hyvin moninaisia näkökulmia. Nyt tietyltä pyytäisin teitä vähän pohtimaan sitä, että jos ajatellaan niin kuin hommalle fokusta terveyshyvinvointitietojen hyödyntämiseen, niin me on tässä tullut nyt jo vähintäänkin 4 eri näkökulmaa, että meillä on niin kuin yksilöt voi hyötyä, toisaalta palvelut voi hyötyä, yritykset voi hyötyä ja ihan tutkimus ja uuden tiedon tuottaminen voi hyötyä. Mutta jos pitää niinku fokusta hakea, niin mistä me lähdetään hakemaan fokusta, minkälaisilla painotuksilla ja mistä ne hyödyt teidän mielestä eniten Suomeen voisi rantautua? Kuka aloittaa? Antti, ole hyvä. No, me ollaan edelläkävijä organisaatio, joka ei meidän aloitettava, niin. Kyllä me ollaan niin kuin lähdetty aika lailla siitä, että siis jos mennään nyt vähän tästä kauemmaksi niin, ja koko tämä terveydenhuolto ja muuta, niin kyllä tämä yksilön asema ja siis tämän tiedon asymmetria, joka on niin kuin vallinnut se, että niin se murtuu aika radikaalisti. Eli se yksilön asema, että kyllä tulevaisuudessa niin kuin yksilö tietää tullessaan lääkärille sitä omasta tilanteesta enemmän, kun sillä pystytään niin kuin tekemään. Ja kyllä mä luulen, että se on ehkä sellainen tätä kaikkein eniten draivaava, mutta tietysti se ei ole poissuljettu, koska sitä varten tarvitaan tutkimusta, ja sitten no tutkimusta tehdään nyt, ei varmaan tutkijat ja kaikki käyttää jonkunnäköisiä yritysten toimittavia systeemejä, tuskinpa kukaan koodaa ihan alusta tai laskee niitä millään muulla kuin jollain yritysten toimittavilla systeemeillä, on se startuppia, uusia innovatiivisia systeemejä tai sitten isojen firmojen jotain juttuja. Mutta kyllä mä luulen, että aika lailla kannattaa niin kun lähteä niin kun isona kuvana sitä, että miettimään sitä, että kuinka tämä yksilö tähän otetaan. Se on aika iso niin kun esimerkiksi THL:n kannalta, joka kuitenkin on perinteisesti vielä nykyäänkin asemoitus, että me palvellaan sitä yksilöä välillisesti palvelujärjestelmää, terveyttä ja hyvinvointia liittyvien päätöksenteon tueksi ja muuta. Ja nyt sanot, että meidän pitäisi ottaa fokukseen myös yksilö. Se on vielä isompi muutos kuin mistä me puhutaan tänään. Mutta jatketaan Reijo ja sitten Sami. Kiitos Pekka. Esitit 4 segmenttiä tai fragmenttia. Yksilö, palvelu, yritykset, tutkimus. Ja mä sitten mietin, että mikä näillä kaikilla on yhteinen nimittäjä. Niin yksilö on nimittäin yksilö. Palvelua yleensä käyttää yksilöt vai mitä, vaikka ne edustaa ehkä jotain organisaatiota, mutta siellä on yksilöt taustalla sielläkin. Samoin yritykset, siellä on sijoittajia ja osakkeenomistajia ja kaiken näköisiä ihmisiä. Yhteinen nimittäjä on yksilö sielläkin. Tutkimusta varmaan tehdään yksilöiden auttamiseksi, yksilöiden hyväksi. Ainakin toivoisin niin, että niin tehdään. Jolloin fokus on tietysti sen tapaisissa asioissa ensinnäkin yksilössä ja sitten sen jälkeen. No mitä se yksilö tarvitsee milloinkin? Ja me ollaan eri rooleissa, eri tilanteissa ja oikeasti kysymys ei olekaan yhdestä fokuksesta, vaan se on fokusten välisestä priorisoinnista ja tämän tapaisista asioista kysymys. Kiitos. Sami? No mä nyt ainakin vaikka roolini puolesta korostan tuota yritysyhteistyötä. Koska mä uskon vahvasti siihen, että silloin kun on varsinkin vaikka startup-mallinen business, niin se vimma tehdä asioita vauhdikkaasti ja tehokkaasti on kuitenkin vähän isompi kuin sellainen tutkimus, niin kuin tutkimukseen keskittyvä juttu. Näitähän pitää tietysti yhdistellä, että tämähän on niin kuin ihan yhteistyökuvio. Mutta niin kuin että, ja sitten se, että jos me onnistutaan esimerkiksi siinä, että suomalainen Suomen kansantalous pärjää vähän paremmin, niin se usein johtaa tällainen taloudellinen kasvu, niin se johtaa kuitenkin siihen, että ne yksilötkin pärjää vähän paremmin. Ja
lähtisin kuitenkin ihan rohkeasti avaamaan just tätä, varsinkin just THL ja yritysten yhteistyötä. Ja just se, että ei mentäisi ne niin kuin peloteella. Jotenkin välissä tuntuu siltä, että esimerkiksi niin kuin just tämä tietoturva, tietosuoja, niin se koetaan sellaisen niin kuin esteenä. Kysytään, että periaatteessa niin kuin hyvät yritykset, jotka tekee jotain uutta ja hullua, niin ne on kysynyt, miksi ei. Miksei näin voisi tehdä? Kun se on ihan eri asia kuin sanoiset, miksei saa tehdä. Ja usein tietoturvaa esimerkiksi käytetään siihen niin kuin hyväksi. Kyllähän niitä voi niitä aineistoja esimerkiksi tehdä anonyymeiksi ja voi tehdä kaikenlaista sellaista juttua ja auttaa löytämään niitä mahtavia ideoita niihin yrityksiin ja muihin oikeisiin tutkimuksiin perustuen. Että tätä tällaista niin kuin reipasta rahahimosta kapitalismiin toivoisi tutkijayhteisöltä myös. Että. No niin, sä oot ihan vähän säädänyt. Kimmo. Niin, en mä näitä neljää toimijaryhmää kyllä nyt niin kuin vaihtoehtoiksi mitenkään asettaisi, vaan kyllähän se on niiden välistä yhteistyöstä kiinni ja sitä nimenomaan tarvitaan ja siinä se meidän uuden luomisen mahdollisuus olisi, jotta me voitaisiin ne isot odotukset, mitä nyt esimerkiksi biopankkeihin tänä päivänä asetetaan, niin emme me yksin sitä pysty toteuttamaan, vaan me tarvitaan siihen kaikkien sektorien yhteistyötä. Mutta sitten minulla on koko ajan niin kuin takaraivossa on se jokapäiväinen realiteetti, minkä kanssa mistä joudutaan näitä järjestelmiä ja toimintatapoja rakentamaan, ja se on kyllä valitettavasti aika kaukana vielä näistä puheista. Ja ihan yksi semmoinen konkreettinen, ehkä jopa prioriteettialue olisi se, että mikä se meidän lähdedatan laatu on. Siis mikä on se datan laatu, jota menee sairaalatietojärjestelmiin, sitä kautta rekistereihin. Ja se, mä oon vähän pelkää, että se ei ole täysin niin kuin optimaalisesti otettu haltuun vielä toistaiseksi. Tarviiko sitä ikinä ottaa täysin optimaalisesti? Eikö se ole aina vähän huono? Se on, tulee varmasti olemaan aina osittain puutteellista, mutta siellä olisi ainakin paljon tehtävissä kyllä aika nopeastikin. Reija. Kiitos. Mä kommentoin Samille ensinnäkin sen, että, tai sori, aloittaa näistä esimerkkeistä, mitä meillä oli. Uber. Tuossa hiljattain listattiin, joku teki analyysin näistä uusista innovaatioista ja niistä bisneksistä, miten ne olisi mahdollisesti Suomessa voinut menestyä. Ja Uberin kohdalla niin mulle tuli mieleen se, että muistatteko te jupakka, mikä oli taksien kameravalvonnan kohdalla? Onko yhdessäkään Uber-taksissa kameraa? Tietääkseni ei ole, kuljettajien turvallisuus on vaarassa. Vai mitä? Sitten pohditaan, että mikä on regulaatio ja miksi sitä on olemassa ja näin edespäin. Toinen asia, Airbnb. Mäkin sitä tuossa hiljattain käytin ihan koemielessä, erittäin hyvä systeemi, mutta ei täytä Schengenin tai terrorismin torjunnan edellytyksiä ja muita tällaisia. Meillähän ihmiset pitää rekisteröidä, kun ne menee peräkärryllä tuonne camping-alueelle, niin sielläkin pitää jo rekisteröidä. Nyt meillä on tullut kokonaan uusi tällainen. Tämä yhteiskunta tekee ihmeellisiä valintoja ihmisiä kuulematta ja miettimättä niin kuin nokkaansa pitemmällä. Tietosuojassahan on idea, että tehtäisiin sellainen vaikutusten arvio, mihin tämä oikein johtaa, vähän tällaisen lateraaliajattelumallin mukaan. Ja se kommentti Samille on se, että mitä en osaa, se vähän pelottaa. Ja mä luulen, että näissä tietosuojakysymyksissä on hirveästi siitä kysymys. Siitähän komissio teki sen legendaarisen tutkimuksen, kuinka hyvin osaatte henkilötietolain, 2% vastasi hyvin. 2%. Sitten kun niitä kysyttiin, että onko se laki tarpeellinen, 96% vastasi, että se on tarpeellinen. Sitten niitä vielä kolmanneksi kysyttiin, no tulkitaanko sitä Suomessa tiukemmin kuin muualla, 71% vastaa tulkitaan. Ne ottaa kantaa tarpeeseen, mitä ne ei tiedä itsekään olevan, ja sitten vielä pystyy sitä jotenkin asemoimaan suhteessa muut maat. Aivan huikeat kommentteja. Saanko tarttua? Joo, kyllä munkin mielestä pitäisi kaikki jakamistalouden uudet palvelut kieltää. Mä oon joskus miettinyt sitä, että jos Suomessa Uberin tai Airbnbin keksijä olisi vankilassa. Suomessa on erittäin vahva tällainen disruption vastustamisen ilmapiiri ja kulttuuri, jossa nämä tällaiset luutuneet rakenteet käyttää poliisia apuna siihen, että jos niin kuin tulee joku haastamaan, niin sitten tulee poliisit ovelle. Tästä on esimerkkejä. Esimerkiksi TV-kaista, joka oli
käyttäjiensä rakastama palvelu, jossa se nauhoitti kaikki julkiset TV-kanavat ja sitten niitä pystyi katsoa milloin tahansa iPadilla. Eli se oli vähän niin kuin että olisit nauhoittanut, mutta se oli vaan helpompi. Ja se johti siihen, että toimitusjohtaja oli 1,5 vuotta maanpaossa ja sai 1,000,000 sakot. Näitä on muitakin esimerkkejä tästä jakamistaloudesta. Ja se on musta hirveän surullista, että jos me tällainen suurkaupungin kokoinen maa, joka voisi olla mahtava laboratorio uudenlaisille palveluille ja uudenlaisille niin kuin innovaatioille ja just tällaisille jakamistaloille. En mä nyt odota, että totta kai se, jos yberisoidaan tämä terveydenhuolto, niin jokainen meistä voi olla lääkäri. Se on ehkä vasta tulevaisuudessa, sit kun meillä on ne mittarit meidän kehossa, nanorobotit pyörii ja näin, mutta voitaisko me vähän hellittää tässä viranomaisten pelossa? Voitaisko me vähän hellittää siinä, että silloin kun joku rakenne, joka on ollut vaikka vuosisatoja olemassa, voitaisko me vähän hellittää siinä, ettei kutsuttaisi heti poliisia apuun? Airbnbissä ravintola- ja hotellityöntekijöiden liitto otti heti kantaa siihen, että tämä on täysin laitonta. Uberissä tietysti Suomen vahvimpia lobbausorganisaatioita, taksiliitto, on kyllä niin kuin saanut poliisit pysäyttelemään. Nykyään Uberissä pitää istua siinä pelkääjän paikalla, niin sitten ei näy, että se on Uberi. Vinkkinä kaikille. Hyvä, hei. Antti oli pitänyt puheenvuoron. Joo, ehkä vähän tuohon näihin esimerkkeihin taksikameroista muista. Ja Airbnbissä, niin no ehkä se NSA kuitenkin otti sieltä sen, kun sä varasit sen Airbnb, niin se tsekkasi, että sä oot terroristi sieltä takaa, en tiedä tekeekö se niin. Mutta siis nehän perustuu hyvin pitkälle ihan uudenlaiseen siis tämmöiseen ajatteluun luottamusverkostoista. Ja täytyy muistaa, että molemmissahan arvioidaan molemmin puolin, jolloin se kameran niin kuin tarve sinänsä yksittäisessä, ja sehän perustuu siihen, että jos sä niin kuin käyttäydyt törkeissä, että saa sitä kyytiä, tai kuljettajat käyttäytyy, että se niin kuin kumuloidaan se. Samassa Airbnb, sen arvioidaan koko ajan toisia, eli tämmöinen, puhutaan tämmöisestä blockchain-systeemeistä, mutta se on vähän, mun mielestä siinä on erilainen, mutta tähän päiväaiheeseen vielä se juttu, että kun puhutaan tämmöistä alustataloudesta tai alustoista, niin nähdäänkö me Suomi tämmöisenä niin kuin alustana? Että pystytäänkö me niinku tekemään sellaista yhteistyötä, joka tässä hyvin tässä strategiassa kuvataan tai toimenpiteissä. Eli jos me pystytään niinku tekemään tästä, niin kuin nämä kaikki äsken mainitut, nehän on alustoja. Että pystytäänkö me niinku miettimään tätä alustana tämä Suomea. Me ollaan kuitenkin vaan keskimääräinen, jos ajatellaan maailman mittakaavassa, niin Suomen väkiluku on tietysti, meillä on kaikkein koulutettu väestö ja kaikkein koulutetummat eläkeläiset ja siis ollaan tämmöinen, mutta me ollaan kuitenkin järjestäytynyt hyvin pieni yhteiskunta väkimäärältä ja me ollaan tämmöinen keskikokoinen kiinalainen kylä. Nyt mä rohkaisen myös, että jos teillä tulee kysymyksiä yleisössä, niin rohkeasti käsi pystyy, niin otetaan väliin, mutta Reijo on pyytänyt puheenvuoroa. Kiitos. Sori, jos mä olin epätarkka ja epätäsmällinen, niin kuin valitettava usein tuntuu olevan, mutta mun kommentti liittyy ilmiön analysointikykyyn, ei ilmiöihin sinänsä, vaan ne oli esimerkkejä siitä ilmiön analysointikyvystä. Ja kun aloitin, että kommentoin Samille, joka kertoo pelkoja ja tämän tapaisia, jos niitä analysoitaisiin tarkemmin, osattaisiin analysoida niitä tarkemmin, me pärjättäisiin paljon paremmin. Hyvä. Meillä on tämä yleisesti kysymys, ole hyvä. Joo, Harri Braide, Medical Investment Trust, Suomen suurin tai suurimpia pääomasijoittajia terveysteknologia-alalla. Toimin myös FIBAN eli Suomen enkeleiden terveysteknologia vastaavana ja Tekesin Piteistä terveyttä johtoryhmässä. Ja tämän jälkimmäisen eli Piteistä terveyttä johtoryhmän kysymyksenä Samille ja Antille ja muut voi toki kommentoida myös. Tässä puhuttiin siitä, että pitäisi lisätä startuppien ja suuryritysten yhteistyötä. Jos miettii tällä hetkellä, se tapahtuu pitkälti startuppien näkökulmasta tai aloitteesta tai toisaalta vertikaalityyppisten kiihdyttämöiden tai GE Villagen tavallaan toimesta. GE Villagekin, jota myös konsultoin ja arvostan, niin tietyllä tavalla toistaiseksi tarjoaa lähinnä puitteet, että GE ja näiden startuppien välinen yhteistyö on toistaiseksi aika vähäistä liiketoimintatasolla. Niin kysymys, mitä voisi julkisesti tehdä lisätäkseen tämän tyyppistä toimintaa, että startupit ja yritykset tekisivät enemmän yhdessä ja syntyisi tämmöisiä ekosysteemejä tämän puitteissa?
Sitä jos mä taas aloitan. Mun mielestä se on enempi, mitä me ollaan tehty ja mitä pitäisi tehdä vielä enemmän, niin on tietysti tämmöinen aktiivisen keskusteluyhteyden tuominen asiaan. Me nyt oltiin tässä omahoitopuolella aika pitkään, missä me tehtiin, niin kyllä me, tämä verkottaminen on mun mielestä se avainsana, että me tehtiin aika massiivisiakin operaatioita, vietiin porukkaa Kalifornian pari kertaa, jolloin tuotiin sinne isoja firmoja, viranomaisia ja startuppeja. Ja sitten mun mielestä myös toinen oli tämmöinen ihan vain, siis se vaatii niin kuin duunia, ei se, ja tietysti se on niin kuin meidän tyyppisille toimijoille, niin toinen, mikä oli aika mun mielestä niin kuin edesauttoi jonkun verran, tämä ehkä näissä kuvioissakin, niin oli, meillä oli tämmöinen Health Tuesday-konsepti, jossa niin kuin lähdettiin aktiivisesti tekemään. Sitten mä en usko semmoisiin hirveisiin patenttiratkaisuihin, että me voidaan niin kuin rahaa kaatamalla johonkin kohtaan tehdä jotakin, vaan tämä on kysymys siitä, että verkotetaan tässä yhteiskunnassa niin kuin entistä enemmän startuppeja, ministeriöitä, tutkimuslaitoksia, niitä toimijoita, niin sieltä mun mielestä löytyy, että luontevia keskusteluja. Ja vaikka niin kuin joku sanoi, että se matkailu nyt on vähän, onhan sekin ihan mukavaa, mutta siis se, että laitetaan 50 ihmistä tai 100 ihmistä tuonne viikoksi jonnekin, Pekkakin oli siellä joskus, niin kyllähän siellä on pakko keskustella. Siinä rupeaa niin kuin vitsit vähenemään jo loppuviikosta, jos se niin kuin jonkun yhden ihmisen kanssa keskustelee. Tämä on vähän niin kuin business big brother. Haluatko Sami lyhyesti kommentoida tätä kysymystä? Joo, siis nyt on silleen, että kun 2013 vähän tutkin tätä isojen organisaatioiden, firmojen ja startuppien yhteistyötä, niin Suomessa oli todella onneton tilanne. Täällä ei ollut esimerkiksi yhtään exittiä, joka oli merkittävä, jossa oli suomalainen iso yritys olisi ostanut startupin. Nyt on onneksi käynyt niin, että esimerkiksi LAS-konferenssissa siellä pyörii pukuäjiä melkein enemmän kuin hupparityyppejä nykyään. Ja siellä on ja tämä tällainen startup-ajattelu on levinnyt aika hienosti isoihin yrityksiin. Se on näkynyt meidän duunissa, että kun aikaisemmin me yritettiin löytää puhtaita startuppeja noille isoille firmoille, joista ne voisi hyötyä, niin siinä, että isommat yritykset on ymmärtänyt esimerkiksi Lean tällaisen kehitysmallin, ne on ymmärtänyt sen, että miten tehdään joku tuote, julkaistaan se keskeneräisenä ja sitten lähdetään kehittämään sitä ja muuta. Ja sitten kun niillä on volyymiä tehdä kuitenkin niinku oikeasti isoja muutoksia, niin kun tämä uudenlainen tuote- ja palvelukehitysmalli on tullut noihin, niin me ollaan huomattu, että me etitäänkin ennemmin tällaisia niinku tiimejä noille isoille firmoille toteuttamaan heidän ideoitaan ja kirkastamaan niitä. Ja tämä on niinku hyvä ihan koko Suomen talouden kannalta aika ihana kehityskulku. Hyvä. Mahdotetaan takaisin vähän keskustelua sitten niin kuin tavallaan THL-ympäristöön, terveys- ja hyvinvointi, että on tämä niin kuin yleinen isojen yritysten, startuppien, tutkimuksen yhteistyö on sinällään teemana. Mahdotan pikkasen sitten tähän, Reijo saa vielä puheenvuoron, mutta mitä tavallaan me on tänään kuultu tässä aamupäivän aikana ja puuttuuko sieltä jotain muuta kuin mitä omissa alustuksissaan toitte esille, mutta Reijo ensin, ole hyvä. Kiitos. Pekka, mäkin menen tähän THL-ympäristöön ja kun sanottiin, että josko THL voisi olla palvelualusta, niin mun kokemus tällaisista isojen ja startuppien ja vaikka sama kokostenkin yritysten yhteistyöstä on se, että esimerkiksi niiden keskinäiset sopimusjärjestelyt on ihan kammottavia, jos niitä on ylipäänsä olemassa. Ja sitten sen jälkeen, kun menee hyvin tai huonosti, alkaa ankarat riidat ja niissä riidoissa yleensä on sellaisia ihmeellisiä kysymyksiä, kuka omistaa tiedot, kuka omistaa tuotteet, kuka omistaa ideat, kuka omistaa mitä, ja sen tietää, kun pieni ja suuri on vastakkain, miten siinä sitten helposti käy. Ja nyt näitä pieniä pitäisi tukea sillä tavalla, että esimerkiksi jos THL olisi valmiit sopimusmallit, valmiit konseptit, niin ettei pienet joudu käyttämään kalliit asianajotoimistoja, joihin niillä tuskin on varaa siinä käynnistysvaiheessa. Jos tällainen palvelu olisi esimerkiksi THL:n platformissa, niin se olisi aika makeeta. Kiitos. Yleisesti kysymys. Ole hyvä. Jussi Simpura, THL rintaman veteraani. Tässä keskustelussa on paljon painotettu yritys- ja elinkeinotoimintaa vireytymistä, jota tässä on näkyvissä. Hyvä asia. Kansantalouskin on mainittu.
välissä voisi näkyä myös sitä, mitä tehokkuus- ja säästämismahdollisuuksia erilaisille järjestelmille tästä koituu? Vai käykö niin, että samat resurssit käytetään, mutta vähän eri tavalla ja toimintaa laajentaa eri järjestelmissä? Hallitus varmaan kiinnostuu enemmän tuosta säästämisestä. Mutta sitten on kolmas seikka. Suomi ja sen väestö. En ole kuullut tätä väestösanaa, yksilösanaa kyllä monta kertaa. Mitä väestön terveydelle ja hyvinvoinnille tapahtuu ja minkälaisia jakauma-vaikutuksia näillä tietotulevaisuuksilla voisi olla? Siis mitä tapahtuu elinikä odotteille, mitä tapahtuu toimintakyvylle, mitä tapahtuu toimeentulolle ja miten nämä asiat kohtaavat eri väestöryhmiä ehkä 10 vuoden perspektiivissä eri tavalla? Tämä on erittäin hyvä, koska yksilöä korostaa, mutta meillä on tämä niinku väestö, joka on niinku kokoelma yksilöitä ja niitä pitää niinku vähän eri tavalla. Mutta kuka haluaa tästä aloittaa pohdinnan? Antti, ole hyvä. Joo, mun mielestä hyvä kysymys. Vähän ei mun mielestä ole niinku sillä lailla ehkä niinku ristiriitaisia, että otetaan nyt vaikka lääkkeet, niin nehän on perustunut keskimääräisyyteen. Et keskimäärin on testattu, että tämä lääke toimii ihmisillä ilman suurempia haittavaikutuksia. Ja no sitten kun näin keskimäärin toimii, niin sitten sitä syötetään ja en ole niin kuin hirveän ajatellut huomattavasti paljon paremmin asiantuntijoita, mutta otetaan nyt vaikka nämä statiinit, niin joku väitti mulle, että onko se nyt oikein tai väärin, mutta ajatusmalli, että 15% hyötyy niistä statiineista, 15% saa haittavaikutuksia, 70% on ihan se ja sama, syötkö niitä, mutta niitä aika lailla. Ja Kela käyttää 37 miljoonaa euroa joka vuosi vähintään, niin maksaa lääkekorvauksia niin kuin kansakunnan ja väestön tasolla. Että jos meillä on niin kuin tutkimuskäyttöä geeni tai jollain muulla systeemillä, että osattaisiin vähän niin kuin arpoa paremmin, että menisi kohdalleen se lääkitys, niin kyllä kai sillä väestötasolla on aika merkittävä niin kuin, merkitys sillä, että sanotaan, että vaikka 30% käyttäisi A, se olisi halvempaa kansakunnalle, eikä tulisi sitä haittavaikutuksia. Ja sitten niin kuin tämä, että kun mä niin kuin näkisin, että kun siirrytään tarkempaan ja niin kuin keskimääräisyydestä entistä enemmän yksilöiden ja ryhmien niin kuin tunnistamiseen, niin kyllä sillä väestön terveyden kannalta on todella iso merkitys, että ei nämä mun mielestä ole niin kuin vastakkaisia asioita. Ja tietysti nyt syöpälääkityksessä jo käytetään esimerkiksi genomimäärityksiä, tietysti niin kuin aika paljonkin, että se tulee väistämättä ja kyllä sillä on väestön kokonaisuutenkin. Toinen asia on tietysti se, että tämä ennaltaehkäisy, jossa me oltiin mukana sellaisessakin selvityksessä, jos niin kuin katsotaan kardiovaskulaaririskiä, että yksilöitä, että geneettisesti, että onko sulla niin kuin perimässä sellainen riski, että tunnistetaan, kun siellä on tiettyjä juttuja, jotka voidaan hoitaa lääkityksellä, niin kyllä silläkin on tietysti väestö, jos sitä tehdään seulantatyyppisesti, niin voidaan kohdata toimenpiteet etukäteen, ja se on tietysti aika iso juttu. Kimmo. No tästä ihan Antin lausetta melkein voisi jatkaa. Viitata ihan samoihin pointteihin, mitä Antti usein esittää omissa esityksissä, että jos me tällä hetkellä ajatellaan, että tätä arvioidaan, että terveydenhoidon toiminta vastaa 10% niin kuin, ikään kuin yksilön terveydestä tai hyvinvoinnista, sitten siellä on elintavat on varsin merkittävässä roolissa, ja sitten meillä yksilölliset erot, eli geneettinen tausta on yhä kasvavassa, tai ymmärrämme, että sen merkitys on yhä, ymmärrän sen merkityksen tulevan yhä niin kuin merkityksellisemmäksi ja ymmärrämme yhä paremmin sen suuren merkityksen, niin kyllä sen kautta, että pystymme yksilöitä hoitamaan entistä niin kuin paremmin ja antamaan sen oikean lääkkeen oikealle potilaalle oikeaan aikaan ja oikeassa annoksessa, niin kyllähän se on se keino, miten sitten nämä tulokset kääntyy myös väestön tasolla paremmaksi terveydeksi. Mutta itsekin kyllä tässä keskustelussa kiinnitin huomiota siihen, että toiseksi aika vähän on sitten kiinnitetty huomiota siihen, että ollaanko me niin kuin kansalaisena yhdenvertaisessa asemassa näiden uusien teknologioiden ja järjestelmien käyttöönotossa. Ja emme ehkä ikinä pääse siihen tilanteeseen, se on aivan varma, mutta kyllä tässä itse näen semmoisen pienen niin kuin eriarvostumisen riskin kyllä myös terveyden osalta, että ne, joilla on kyky ja ketteryys ja hyvinvointi ottaa uusia järjestelmiä ja toimintatapoja käyttöön, niin menestyvät entistä paremmin, ja sitten ehkä se vähän huonossa asemassa olevat, mitä heillekään. Pikkusen kannan siitä huolta, mutta kukapa tietää, miten siihen pitäisi tehdä sillä asialla. Sami. No mulle tulee tästä, mä itse asiassa haluan lukea täältä Hupparihörhön Facebookista kanssa, koska itse mietin tätä samaa juttua, että kun koko ajan tuntuu, että tällainen huha, niin kuin voi ja paleohullut, niin saa enemmän ja enemmän ääntänsä kuuluville tuolla
sosiaalisessa mediassa ja muuten, plus sitten kaikenlaisia tällaisia terveysuskomuksia ja niille on uudenlaisia niin kuin levityskanavia, niin tällainen Ilkka Sivonen, joka on ilmeisesti tieteilijä, niin on kirjoittanut tänne just äsken näin, että minulla on jotenkin semmoinen olo, että iso tehtävä julkisella puolella tulee olemaan jo nyt suuri työ pitää huuhaa aisoissa. Paljon on maailmassa appeja, joiden takana oleva tiede on hyvin ohuella jäällä. Sen sijaan olemme tieteentekijöinä Suomessa käsittääkseni onnistuneet aika hyvin johtuen hyvästä infrasta ja palveluista. Sitä tietoa voisi varmasti viedä teknologian voimin muuallekin maailmaa ja viedä markkinan käärmeöljykauppiailta. Musta on aika hyvin sanottu. Siis sille, että ja vielä kun meillä on ilmeisen hyvät aineistot, niin siinä on niinku hyvä taistella totuuden puolesta. Se on semmoinen tehtävä, johon moni startupkin varmaan lähtee mukaan mielellään. Voisin semmoiseen suuntaan vielä paneelin kommentteja, kun ajatellaan niinku oikea terveys- ja hyvinvointihyötyjä, niin nehän sitten näkyy jotkut niinku aivan järkyttävän pitkän ajan kuluttua. Ne, mitä tehdään niin kuin lapsille ja nuorille palveluita ja muita, niin ne näkyy sitten niin kymmenien vuosien aikana. Niin onko täällä niin kuin dynamiikka niin hidas liikkeestä, että tämmöinen ei niin kuin kiinnosta yrityksiä? Sitten toisaalta onko tämä, että päivystykset ja sairauden hoidot pitää joka tapauksessa hoitaa, ne ajaa yli aina kaikesta, koska siellä voidaan aina sitten niin kuin yksilöön vedoten niin kuin medikaalisoituva ja kehittyvät teknologiat niin kuin viekin sitten tilaa niiltä, että mistä niin kuin näitä pitkäaikaisia terveyshyötyjä saataisiin, ja puuttuuko sieltä niin kuin liiketoiminnan drivereita, että koska tämä on se, mikä tietysti niin kuin THL:n perustehtävän kannalta edistää väestön terveyttä ja hyvinvointia, niin on täysin oleellinen edellytys, mihin me halutaan panostaa. Tässä on siis silleen, että tosi monet esimerkiksi startupit, niin ne pyrkii siihen, että saadaan kustannussäästöjä aikaiseksi. Ajatellaan vaikka tällainen nyt tuossa 3,5 miljoonaa kesällä nostanut Meedokki, joka on tällainen videolääkäri niin palvelu. Ja ne on viitannut matskuissa, en ole löytänyt sitä originaalia, enkä nyt ole etsinytkään, niin sitä väikkäriä, jossa siis, että tällaisilla niin videoyhteyksillä voitaisiin että 75% lääkärikäynneistä voitaisiin hoitaa videoyhteyksillä. Jos me ajatellaan, kuinka paljon tämä auttaisi meidän niin kuin terveydenhuoltojärjestelmän niin kuin ottaisi taakkaa siltä pois, niin silloin yhtäkkiä meillä voisi jäädä sitten rahaa näihin niin kuin kehityshankkeisiin ja muihin tällaisiin. Näitä on paljon muitakin esimerkkejä. Suomessa on tosi paljon tätä puolta, joka optimoi ihan näitä peruskulukohtia. Kukas panelistista jatkaa? No mä voin. No Antti, jatka lyhyesti. No tää on THL ja varmaan meidän kaikkien niin kuin yhteinen. Nythän on niin kuin tavallaan tuhannen taalan paikka, nyt jos tämä sote-rahoitusjärjestelmä on nyt pöydällä ja uudistavissa, ja tässä itse kukin siellä varmaan THL ja muut on siellä lausuntoantajana tai itse tekemässä niitä suunnitelmia. Kysymys on insentiiveistä. Miten ne insentiivit laitetaan? Eli että korostetaanko siellä sitä, että kannattaa ihmisiä pitää niin kuin ennalta terveinä ja panostaa siihen vai siihen, että kun ovi käy, mitä tiuhempaa ovi käy, niin sitä enemmän tienaa. Eli siis miten nämä insentiivit rakennetaan tämmöiseen järjestelmään? Kyllä se, niin kuin täällä viitattiin kapitalismiin, mutta kyllä se raha sitten monessa asiassa on myös se insentiivi ja sillä pystytään ohjaamaan tämä juttu. Että se, että lätkästään laki ja sanotaan, että olkaa terveempiä, niin se ei niin kuin välttämättä ei tapahdu mitään niin kuin suurta asiaa, mutta niin jos ne insentiivit, joilla niin kuin ihmiset toimii on kohdallaan, niin ja mahdollistaa uusien toimintatapojen käyttöönottoa. Hyvä. Reijolle kommenttipuheenvuoro, sitten meillä on yleisö taas kysymys. Kiitos. Oikeastaan niin se tehtävä- ja toimivaltamäärittely on varmasti mielenkiintoista. Ja mä oon joskus sanonut, että maan tärkein tietosuojaviranomainen on eduskunta, koska se säätää lait, mitä kukakin tekee ja miten pitää asioita hoitaa. Ja nyt tämä, jos mä ymmärsin Pekan kysymykseen, että siinä on vähän sellaista pitkäjänteistä kansallista terveyshyödyn tavoittelua, joka ilmenee vuosien kuluttua, pitäisikö siihen panostaa vai pitäisikö panostaa sitten näihin nopeisiin korjaaviin ad hoc toimenpiteisiin ja näin edespäin. Niin onhan se ihan selvää, että jos me ruvetaan
unohtaa sitä pitkäjänteistä hyvän tekemiseen panostamista, niin se kostautuu myös sitten ehkä vähän viiveellä, mutta ihan taatusti se tulee kostautua. Kyllä mä ymmärrän, että niin kuin oikeusvaltio ja sivistysvaltio, niin siellä pitää olla sellainen toiminto, joka tähtää vähän pitemmälle. Nyt meillä on yleistä kysymystä. Ole hyvä, Anne. Joo, mä oon Anne Loona, mä täältä THL:stä vedän hyvinvoinnin terveyden edistämisen yksikkö. Mulla on oikeastaan Antille kommentti. Mä mietin sitä sun kalvoa, joka oli tää tiedon jalostamisen ekosysteemi. Hmm. Ja se liittyy oikeastaan tähän keskusteluun, jota nyt, minkä Pekka avasi tuossa, että mitä me voitaisiin tehdä, jotta me toimittaisiin aktiivisemmin ja enemmän siellä yläjuoksulla ennen kuin ollaan potilaita tai asiakkaita tässä järjestelmässä. Ja yksi tapa, miten sitä voisi tehdä, olisi ehkä se, että siihenkin kalvoon ilmestyisi yksi kuusikulmainen taulu lisää, jossa olisi hyvinvoinnin terveyden edistäminen. Ja mietittäisiin sitä, että miten nämä meidän tietovarannot palvelee myöskin tätä hyvinvoinnin terveyden edistämisen työtä, joka on paljon muuta kuin mitä tehdään palvelujen tarjoajien toimesta. Eli silloin me tullaan myös maailmaan, jossa tietoa yhdistyy muualta kuin sosiaali- ja terveystoimesta. Ja jotta me päästään pohtimaan tätä asiaa ja myöskin tiedon hyödyntämistä tässä terveyden hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta, niin se laatikko pitäisi olla siinä kuvassa. Ja tietysti siinä on mielenkiintoa sillä tavalla, että jos me mietitään sosiaali- ja terveyspalveluita, me ajatellaan joku, meillä on alue, missä on kaikki kustannukset, niin rahaahan pyörii paljon siellä palvelujen tuottamisessa. Mutta jos me halutaan siirtää näitä rahoja siihen pieneen osaan, mikä on tätä sosiaaliterveyden tai siis hyvinvoinnin terveyden edistämistä, niitä palveluja, niitä rakenteita, niitä johtamisjärjestelmiä, niin sitä palikkaa itse asiassa pitäisi kasvattaa, että jollakin yrityksellä olisi innostusta, kiinnostusta mennä sille alueelle, joka ei ole tätä sosiaaliterveydenhuollon varsinaista palvelua vielä ja sitä sairauden hoitoa, että jotenkin kehottaisiin, että Sitrassa yksi laatikko siihen vielä lisättäisiin ja mietittäisiin oikein kunnolla, että mitä se voisi tarkoittaa kommenttina, ehdotuksena. Haluatko? Mielelläni kommentoida. No ensinnäkin tämähän on just näin, koska sosiaali- ja terveydenhoidon budjetissahan ei ole erillistä määrärahaa budjetissa niin kuin terveyden edistämiseen yleensä. Ja jos siellä olisi, niin se leikattaisiin ensimmäisenä, koska se operatiivinen toiminta, akuutit vie sen rahan kuitenkin. Mutta et siinä ollaan samaa mieltä. Me ollaan ajateltu, että se on siinä yksilössä sisällä, koska jos niin kuin on tämmöinen tietoa on laajasti, niin yksilölle ensin, että hän on tietoinen, on mun mielestä se, että tämmöinen tärkeä asia, että jos sulla on sitten, niin kuin, että sä pystyt asemoimaan itsesi niin kuin siinä, että miten sun niin kuin riskitekijät on esimerkiksi suhteessa muihin, niin se on yksi asia. Ja sitten tietysti se, että kuka sen toimenpiteen tekee, niin en mä tiedä, voihan sinne lisätä tämmöisen, en mä tiedä sitä, mutta tuossa kalvossa niin me oltiin ajateltu, kun on aika isoja ne laatikot siinä kaiken kaikkiaan, niin me oltiin ajateltu, että se on niin kuin siinä yksilökeskeisessä striimissä mukaan. Hyvä. Kimmo oli pyytänyt puheenvuoroa. Haluatko vielä käyttää? No joo, tässä vaan tämä keskustelu herätti senkin ajatuksen, että kyllähän niin kuin ideaaliympäristössä järjestelmässä me ottaisimme ketterästi käyttöön, ketterästi kehitettyjä uusia innovaatioita, jotka ovat merkityksellisiä, jotka tehokkaita, jotka tekevät sitä, mitä lupaavat, ja joiden käyttö on kustannustehokasta ja tuottaa parempaa terveyttä. Ja tietysti tämän kyvykkyyden niin kuin, tai kyky arvioida tätä sekä tuotekehitysprosessin aikana, lupaprosessin aikana, että sitten käyttöönottoprosessin aikana, niin kyllähän siinä näette tietoaineistojen avaaminen ja referenssitiedon tarjoaminen on ihan avainasemassa, että kyllä siinä nämä intressit yhtyy ihan varmasti meillä kaikilla. Sami. Joo, se just tämä tällainen, mä toin esimerkin tänne, mikä niinku on aika hyvä esimerkki siitä, että missä niinku ajaudutaan ristiriitaa siinä, niinku tämä tällainen vahvasti tutkimukseen ja tällaiseen niinku puoli pelkoon perustuva maailma ja sitten toisaalta taas tämä tällainen niinku startuppien niinku valtavalla loikalla niinku jo kaukana menevä ja kuitenkin tuotteet on ihan kesken ja niinku vähän tuohonkin liittyen on maailma, niin on Valkee, joka korvavalo.
joka on siis niin kuin skeptikkojen vihaama vempele. Itse sitä on joskus tykitellyt, luullut, että ainakin hyvin se niin kuin on mulle ehkä auttanut jossain jetlägeissä. Tietysti vähän epäilen sitä, mutta se kiukku, minkä tämän ympärillä on käyty, kun on yhtäkkiä tehtykin niin, että on ensiksi julkaistu tuote ja sitten lähdetty hoitaa sitä tutkimusta sitä todistamaan. Tähän yhteen laitteeseen tiivistyy aika paljon tästä tällaisesta tästä, että startupit juoksee niin kuin ne lupaukset eellä ja sitten taas niin kuin monet vaikka tiedeyhteisöt, niin ne niin kuin vähän peittelee niitä tuloksia, koska sitten kuitenkin joku voi sanoa. Otetaan että asiantuntevalta yleisöltä nopea äänestys. Käsi ylös, jonka mielestä Valkea on huuhaata. aika hyvä kiukku tästäkin. Hyvä. Mä haluaisin kääntää yhteen asiaan vielä panelistin huomioon. Tuossa käytettiin varsinkin Markus Peurolan alustuksessa, kuvattiin tämän niin kuin järjetöntä kompleksisuutta, mitä liittyy tähän niin kuin eturintaman kehänkärkitutkimukseen. Ja sitten toisaalta siihen oivallukseen, joka ainakin startup-maailmassa tiedetään hyvin, että todella isoja oivalluksia ei voi niin kuin suunnitella millään niin kuin perinteisellä suunnitelmalla, vaan täytyy olla joku niin kuin tapa mahdollistaa epäonnistumisia ja oppimista ja näin päin pois. Mutta tämä kompleksisuus toisaalta, että ei me voida niinku suunnitella järjestelmää, joka ymmärtää sen koko syvällisen kompleksisuuden, mitä liittyy siihen terveystiedon käsittelyyn ja hyödyntämiseen, ja toisaalta ei voida niinku edellyttää, että on suunniteltu läpimurtojen tekeminen. Miten tämä meidän ympäristöä pitäisi niinku kehittää, sekä onko jotain lainsäädännöllisiä puitteita tai niiden käytäntöjä, tai onko jotain kulttuurisia asioita, joihin meidän pitäisi tarttua, jotta tästä päästäisiin niin kuin megaloikka eteenpäin, koska muutenhan me niin kuin jäädään sitten suunnitelmatalouden niin kuin moodiin. Antti aloittaa. Niin, mun mielestä Valko on hyvä esimerkki. Pitää kokeilla. Eihän tästä tiedä, jos ei sitäkään kokeilla. Siis sehän voi olla, että se todetaan sitten myöhemmin. Että tieteellisesti. Kyllä me ollaan tässä, niin kuin nyt puhutaan tästä dataympäristössä, niin kyllä ainoa tapa on se, että rohkeasti kokeilee. Eli kyllä me ollaan esimerkiksi yksi startup, meillä on, jota ollaan rahoitettu, tai ei me olla sitä rahoitettu, koska me ei rahoita firmoja suoraan, mutta tämmöistä palveluorganisaatiota, jossa on, niin kuin sitten, jossa on tämmöinen big data, 2-3 kaveri yritys, niin tuossa HUS-ympäristössä tehdään tiettyjä data-analyysiä, niin siis täytyy kokeilla, että toimiiko se vai eikö se toimi, ja siinä voidaan niin kuin olla avuksi, mutta mä ymmärrän, ja tavallaan jos mä oikein ymmärsin sun, Sami, niin ajattelua siinä, että pitäisi ostaa startupilta, niin saa sen ensimmäisen paikan kokeilla. Niin kyllä tämän tyyppinen toiminta, ei siinä mun mielestä mitään lainsäädännön estettä, siinä on vähän rahanpulaa ja ehkä metodologiakysymys, että kokeillaan. Ja tietysti ehkä vähän asennekysymyskin, että se on vain tietysti tuttu ja turvallista pyöriä siinä omassa boksissa ja omassa tutuissa toimittajissa ja niiden maailmalta tuovia hienojen esitysten. Ja niin PowerPointillahan kaikki aina toiminut. Reijo, kommentista tai vielä pari yleiskysymystä täältä. Kiitos Pekka. Mä luulen, että sulla ja tämän kommentin esittäjän alkuperäisellä esittäjällä on pikkasen ketuhäntä kainalossa siinä mielessä, että ainakin se maailma, mihin me törmätään, näyttäytyy sillä tavalla, että jossain vaiheessa tutkimussuunnitelman rajat tulee vastaan. Se tulee liian ahtaaksi se kehikko, missä sitä tehdään. Kun se oivallus tulee, Viagra vissiin keksittiin jotenkin ihan muussa tutkimuksessa ja näin edespäin. Ja nyt tähän on sellainen kysymys, että jos ihmiset kysytään, että haluatko olla tutkimassa jotain verenpainelääkettä ja sitten sanotaan, muuten keksittiin Viagra tässä sivutuotteena, niin ne saattaa vähän nostaa kulmia ja miettiä, että missä he nyt oikein oli mukana. Mutta tieteellistä tutkimusta saa tehdä vai mitä, ja sen pitää olla vuorovaikutteista, ihmisen pitää tietää, missä hän on mukana, olipahan sitten vapaaehtoisena koekaniinina tai ei. Kokeileminen on ihan sallittua lainsäädännössäkin, kunhan se tehdään oikein. Ja nyt näyttäisi olevan vähän tässäkin asiassa niin kuin, sylttytehdas siellä, että osataanko tehdä asiat oikein. Ja
Me ollaan jouduttu muutamista tällaisista tutkimuslupa-asioista kiinnittää huomiota ihan siihen, että se tutkimussuunnitelma on tehty joko liian tiukaksi tai sitten liian ylimalkaiseksi niin, että se kansalainen, joka siihen osallistuu, ei itsekään tiedä, että missä hän on mukana. Mutta sillä puolella on kehittämistä ihan varmasti. Hyvä. Nopea kommentti Samilta, ja sitten ottaa kaksi puheenvuoropyyntöä yleisöstä. Vaan sitä, että niin kuin esimerkiksi tiedeyhteisöjä, tutkijoita ja muiden kannattaisi olla paljon enemmän niin kuin tällaisten niin sanotusti generalistien kanssa tekemisissä. Ja tarjota niitä sellaisia koukkuja, että tälleen ihan niin kuin mahdollisimman niin kuin ymmärrettävästi, että hei, tällainenkin juttu voi olla. Siitä voi esimerkiksi syntyä business. Mä eilen luin tätä Jouni Tuomiston, teidän hienon tutkijan, niin kuin tällaista selvitystä tästä data-aineistosta, ja sieltä mulle tuli tällainen tietokideajattelu, joka on, josta löytyy 11 Google-osumaa. Mä täysin, että sitähän me esimerkiksi tuossa yritysanalyysissä tehdään. Ja se niin kuin hyppäsi yhtäkkiä toimialalta toiseen, niin kuin tämä, kutsun nyt itseäni tässä generalistiksi. Hyvä. Meillä oli sieltä kysymys yleisöstä. Heikki Pakkala, THL ravitsemusyksikkö. Kysyn tästä luottamuksesta tai luottamuspääomasta, joka tuli esille siellä, että nythän tämän kaiken pohjana on se, että kansalaiset luottaa tähän, kansalaiset on valmiit tulemaan väestötutkimuksiin, valmiit antamaan datansa käyttöön. Nämä on hyvin herkkiä asioita, nämä on hyvin herkkiä informaatioita, mitä kerätään. Mä suhtaudun hyvin myönteisesti kaiken näköiseen yritysyhteistyöhön ja muuhun, mutta se luottamuspääoman voi menettää vain kerran. Sen jälkeen koko laitos saa laittaa lapun luukulle, että siitä tulee tietty varovaisuus ja siihen ei mun mielestä voi suhtautua niin itsestäänselvyytenä siihen, että tämä luottamuspääoma kansalaisilta jatkuu. Vaan silloin kun tehdään tämmöistä, niin siis vaikka lainsäädäntö sanoisi mitä, niin tämähän on mielikuva bisnestä. Jos osallistujien mielestä, niin mielikuva on sitä, että heidän dataansa käytetään johonkin sellaiseen, jota he ei pidä soveliaana. Sen jälkeen he ei tule enää mihinkään. Hyvä, kiitos. Otan täältä toinen repliikki yleisöstä ja sitten loppukommentit panelisteilta. Markus Perola, niille, jotka ei ollut heti alussa paikalla THL:stä. Joo, pari kommenttia liittyen ensinnäkin tähän, kun meitä suomalaisia on morkattu nyt tässä aika paljon, että ollaan varautuneita datan avoimuuteen ja muuhun tällaiseen, niin ei me yksin olla tässä. Että esimerkiksi viime viikollahan New England Journal of Medicinein pääkirjoitus kutsui muiden datan käyttäjiä tutkimusloisiksi, research parasites, ja se on kuitenkin niin kuin sitaatioindeksiltään kaksi kertaa isompi lehti kuin seuraava lääketieteessä, ja siinä oli päätoimittaja ja varapäätoimittaja kirjoittajina. Itse käytän, olen tehnyt urani käyttämällä muiden dataa, ja koin tämän osallistuin sitten siihen Twitter-myrskyyn haukkumalla näitä päätoimittajia, mutta siis, me ei olla Suomessa yksin varovaisia ja epäluuloisia tämän datan avoimuuden suhteen, ja siinä niin kuin kritiikki ei ihan pitäisi kohdistua pelkästään suomalaisiin. Toinen näistä startup-yrityksistä, niin mulla on, kun mä oon tällaisella seksikkäällä genomi, big data-alalla itse teen tutkimusta, niin mulla otetaan paljon yhteyttä, ja mä oon kovin yritysmyönteinen itsekin, mutta mä sanon sen pakollisanan, mutta usein tilanne on se, että mulle tullaan myymään jotain. Ja se ei nyt tällä THL:n nykyisellä rahoitustilanteessa oikein sovi, että mulle tullaan, meillä on kiva tunnin palaveri, sitten että joo, tehdään näin, joo, se maksaa sulla 100 000. Se olisi voinut sanoa siinä alussa, eli siis mä hakisin niin kuin sellaisia yritysyhteistyökumppaneita, jotka tulee näkee tämän hienon datan, mitä meillä on, okei, meidän pitää ehkä vähän myydä sitä enemmän, markkinoida sitä enemmän, mutta jotka niin tulee oikeasti myös resurssien kanssa, eikä sille, että näkee meidät potentiaalisen asiakkaan. Hyvä, kiitos. Nopeat loppukommentit panelisteilta, joko näihin pohdintoihin tai sitten muihin. Reijo aloittaa, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, mä tartun tilaisuuden ja kiitän tuosta kommentista, joka liittyy tähän luottamuspääomaan ja jatkan tai kierryn takaisin siihen, mistä puolitoista tuntia sitten aloitin. Eli millä tämmöinen luottamus saadaan säilytetyksi, millä sitä ylläpidetään, millä mahdolliset epäonnistumiset korjataan. Ja puhuin tästä accountabilitystä ja tilintekokykyisyydestä siitä, että laitos kykenisi osoittaa kansalaisille, yhteiskunnalle, päätöksentekijöille, että asiat menee hyvin. Ja siihen tietysti sit liittyy, että se toiminta on valvottua ja myös tietosuojan osalta niin viranomaisvalvonta on riittävän tehokasta ja ohjaavaa ja kannustavaa.
Mä luulen, että se voi olla yksi tämän päivän anti, että miten, tai että se on niin kuin mun mielestä kaunis idea, että luottamus säilytetään olemalla avoimia, mutta ottamalla tietosuoja huomioon. Hyvä, Sami. No mä ehkä kerron sellaisen pienen tarinan niin kuin, muutosvastarinnasta ja sitten bisnesten ailahtalavuudesta. Kun mulla oli sellainen MP-rekki aikoinaan kavereiden kanssa, sellainen firma, ja on sitten vieläkin, jossa niin kuin nauhoitetaan puheluita, kännykkäpuheluita. Ja sitten yksi yksityinen lääkäriasema sitten päätti tehdä silleen, että ne saneli noita röntgenkuvia soittamalla, ja se tallennettiin serverille, ja sitten Virossa tyypit litteroi sen. Ja siinä oli sellainen hauska, miten se kertoi lääkäreistä, että koska tämä meidän kumppani niin joutuu ostamaan jokaiselle lääkärille erillisen puhelimen sinne niiden huoneisiin, jolla tämä nauhoitus suoritettiin, koska he ei suostuneet käyttämään omia puhelimiaan siinä. Se oli jotenkin se niin kuin ihmeellinen asia. Ja sitten myös tämä business, kun business on ajalehtelevaista, niin sitten tämä virolainen kumppani, joka teki näitä litterointeja, niin se siirtyikin yhtäkkiä huonekalubisnekseen tämä homma. Mutta tällaiseen kaikkeen pitää varautua. Antti. Joo, kiitoksia ensinnäkin tilaisuudesta. Mun mielestä tämä on ollut hedelmällinen ja niin tärkeitä asioita, keskusteluja. Mutta me ollaan mun mielestä niin kuin matkan alussa monella tapaa, miten me näitä ruvetaan hyödyntämään. Sitten toi kansainvälisyys on se, että jos me tämä homma niin kuin saadaan kotiläksyt ja täällä nämä asiat niin kuin kaikki kuntoon, niin meillä on kyllä ainutlaatuinen mahdollisuus nostaa siis Suomen kansan hyvinvoinnin tasoa, palvelujärjestelmä, mutta myös tutkimusta ja erilaista niin kuin kumulatiivista tietoa tähän maahan enemmän ja tuoda kansainvälistä tutkimusta. Siitä on kyllä niin kuin osoitus aika laillakin. Kaikki näkee sen, ketkä tällä alalla pyörii, että kiinnostusta on, jos me voi osataan hyödyntää se. Hyvä, kiitos. Kimmo. Niin, luottamuksen säilyttäminen on kyllä minullakin biopankkirina yksi mun ehkä tärkein prioriteetti, ja mä näen kaksi suurta huolta tai uhkaa, miten se menetetään, että se on, me teemme jotain semmoista, mitä emme ole kertoneet tekevämme, tai sitten, että emme pidä huolta tietosuojasta ja tietoturvasta. Ja nämä molemmat voi johtaa siihen hyvinkin nopeasti, että luottamus häviää. THL:lle uuden datapolitiikan myötä ehkä semmoinen toive ja kannustus, että mä itse toivoisin kovasti, että THL pitäisi tinkimättä kiinni siitä tavoitteesta, että poliittinen päätöksenteko ja hallinnollinen päätöksenteko perustuu tutkittuun tietoon ja asiantuntijoiden ymmärrykseen asioista. Ja THL vahvistaisi edelleen rooliansa STM-hallinnoalan asiantuntijan organisaationa tietoaineistoihinsa pohjautuen. Kiitoksia. Ja ehkä oman loppukommenttina, niin tässä on paljon painotettu meidän omassa datapolitiikassa ja nyt myös panelistien puheenvuorosten yhteistyön tärkeyttä. Ja yhteistyöhän on sellaista, jota ei tehdä yksin. Eli nyt THL on tullut tavallaan tällä tavalla esiin. Me toivotaan myös, että muut organisaatiot liikahtaa ja hakee aktiivisesti yhteistyötä. Ja yhteistyön täytyy tarkoittaa sitä, että vaikka nämä ensisijaiset tehtävät tuntuu niin kuin vyöryvän yli joka paikassa, niin tämän niin kuin tavallaan yhden yhteisen uuden tulevaisuuden rakentaminen, joka ei ole kenenkään niin periaatteessa lakiin kirjoitettu perustehtävä, niin tästä tarvitaan muitakin. Ja tästä täytyy muidenkin liikkua poteroistaan, ja me toivotaan innokkaasti, että yhteistyö molemminpuolisesti eri osapuolten kanssa pystyy tästä jatkumaan. Kiitoksia kaikille seminaarista ja oikein hyvää loppupäivää.